Oppitunti 1. Haastattelun valmistelu. Erinomainen. Tiedätkö, kuka haastattelun suorittaa? Kyllä, minulle ilmoitettiin, että se tulee olemaan henkilöstöpäällikkö. Se on hyvä tietää. Oletko valmistautunut siihen, millaisia kysymyksiä he saattavat esittää? Olen harjoitellut yleisiä haastattelukysymyksiä ja vastauksiani. Se on fiksu lähestymistapa. Itseluottamus on haastatteluissa avainasemassa. Täysin. Haluan tehdä suuren vaikutuksen. Olen varma, että tulet. Ole vain oma itsesi ja näytä taitosi. Kiitos. Arvostan todella tukeasi. Milloin tahansa. Käydään yhdessä läpi muutamia kysymyksiä, jos haluat. Oppitunti 2. Terveellinen syöminen. No, kyllä, olen yrittänyt noudattaa enimmäkseen kasvipohjaista ruokavaliota. Se kuulostaa hienolta. Miten sinulla on mennyt? Se on ollut upeaa. Tunnen itseni energisemmäksi ja terveemmäksi. Se on upeaa. Millaisista aterioista sinä pidät? Tykkään tehdä perunoita ja salaatteja, joissa on paljon kasviksia. Nämä ovat herkullisia vaihtoehtoja. Lisäätkö mitään proteiineja? Kyllä, lisään papuja tai linssejä proteiiniksi. Täydellinen. Tasapainoinen ruokavalio on erittäin tärkeä yleisen terveyden kannalta. Täysin. Olen innoissani tutkiessani lisää kasvipohjaisia reseptejä. Oppitunti 3. Euroopan unionin ideoita. Laajemman Euroopan yhteydessä minulla on ajatus Euroopan yhteisöstä. Se on kiehtovaa. Mitä se sisältäisi? Esittelen konseptin, joka edistää Euroopan kansojen yhtenäisyyttä ja yhteistyötä. Kuulostaa kunnianhimoiselta. Miten kuvittelet sen toimivan? No, se voisi keskittyä yhteisiin resursseihin ja kulttuurivaihtoon. Se on hieno idea. Se vahvistaisi maiden välisiä suhteita. Kyllä, ja se voisi auttaa ratkaisemaan yhteisiä haasteita yhdessä. Rakastan ajatusta yhteistyön edistämisestä Euroopassa. Jatketaan aivoriihiä tapojen kehittää tätä konseptia edelleen. Oppitunti 4. Stressin lievitys. Puhumattakaan, se voi myös vähentää stressiä ja ahdistustasoa. Täysin. Rentouttavaan toimintaan osallistuminen on niin hyödyllistä. Kyllä, huomaan, että taukojen pitäminen auttaa selventämään mieltäni. Sama täällä. Se on välttämätöntä mielenterveyden ylläpitämiseksi. Olen alkanut harjoittaa mindfulnessia, ja se on vaikuttanut. Se on upeaa. Mindfulness voi todella muuttaa näkökulmaasi. Kyllä, se auttaa minua pysymään läsnä ja arvostamaan hetkeä. Minun pitäisi myös yrittää sisällyttää mindfulness-rutiiniini. Tutkitaan yhdessä joitain tekniikoita. Oppitunti 5. Edistymisen seuranta. Uuden tavan muodostaminen kestää noin 30 päivää. Täydellinen. Uskon, että edistymme tavoitteidemme saavuttamisessa. Kyllä, johdonmukaisuus on tärkeintä. Oletko huomannut muutoksia? Ehdottomasti.
Tunnen itseni tuottavammaksi ja keskittyneemmäksi. Se on upeaa. On hienoa nähdä ponnistelumme tuottavan tulosta. Kyllä, ja se motivoi minua jatkamaan. Jatkakaamme toisten tukemista koko tämän matkan ajan. Olen samaa mieltä. Yhdessä voimme saavuttaa tavoitteemme. Odotan innolla, missä olemme kuukauden kuluttua. Oppitunti 6. Muinainen tähtitiede. Planetaarit voivat myös näyttää, kuinka muinaiset ihmiset katselivat taivasta. Se on kiehtovaa. Rakastan historiallisten näkökulmien oppimista. Kyllä, taivaan alla asuvilla paimenilla on täytynyt olla ainutlaatuisia oivalluksia. Kuvittele tarinoita, joita he voisivat kertoa tähtikuvioista. Täsmälleen. He luottivat tähtiin navigoinnissa ja vuodenaikojen ymmärtämisessä. On uskomatonta, kuinka sidoksissa he olivat luontoon. Kyllä, ja se osoittaa tähtitieteen merkityksen heidän jokapäiväisessä elämässään. Haluaisin tutkia enemmän siitä, miten eri kulttuurit näkivät tähdet. Tehdään vähän tutkimusta. On niin paljon löydettävää. Oppitunti 7. Historiallinen tragedia. Tiesitkö, että monet tapettiin suoraan valloitusten aikana? Kyllä, se on sydäntä särkevää. Kokonaisia sivilisaatioita tuhottiin. Ja tuhannet saivat kauheita vammoja, jotka usein jätetään huomiotta. Täysin. Vaikutus yhteisöihin oli tuhoisa. On tärkeää muistaa nämä tapahtumat niiden kunnioittamiseksi, joita ne koskettivat. Kyllä, ja ymmärtää, kuinka historia muokkaa nykyisyyttämme. Uskon, että näistä aiheista keskusteleminen voi lisätä tietoisuutta. Ehdottomasti. Koulutus on avainasemassa tällaisten tragedioiden estämisessä tulevaisuudessa. Tutkitaan edelleen tapoja kertoa muille tästä historiasta. Oppitunti 8. Urheilun etiikka. On huolestuttavaa, kuinka jotkut ihmiset rohkaisevat urheilijoita käyttämään huumeita. Kyllä, ja monet muut ovat syyllistyneet sulkemaan silmänsä ongelmalta. Se todella heikentää urheilun rehellisyyttä. Täysin. Urheilijoiden tulee kilpailla reilusti ilman paineita huijata. Ihmettelen, kuinka voimme edistää terveellisempää urheilukulttuuria. Koulutus ja vaikuttaminen ovat tärkeitä tietoisuuden lisäämisessä. Kyllä, ja meidän on tuettava urheilijoita, jotka päättävät kilpailla puhtaasti. Ehdottomasti. Heidän tarinansa voivat innostaa muita tekemään samoin. Mietitään tapoja tukea puhtaita urheilualoitteita. Oppitunti 9. Muotivalinnat. Käytän vyötä pitääkseni farkut tai housut ylhäällä. Se on käytännöllistä. Naiset kuitenkin käyttävät joskus mekkoa tai hametta ilman vyötä. Totta. Mutta vyöt voivat todella parantaa asua. Kyllä, ne voivat lisätä mukavaa silausta sekä arki- että juhlapukeutumiseen. Onko sinulla suosikkivyötyyli? Pidän todella kudotusta vyöstä, ne ovat monipuolisia ja tyylikkäitä. Se on loistava valinta. Pidän parempana nahkavöitä klassisemman ilmeen saamiseksi. Molemmilla tyyleillä on etunsa. Sitä on hauska yhdistellä.
Mennään pian ostamaan uusia tarvikkeita. Oppitunti 10. Muinaisten raunioiden tutkiminen. Tutkin äskettäin Rooman muinaisia raunioita. Se kuulostaa niin hauskalta. Mitä näit? Vierailin Kolosseumilla ja Foorumilla. Ne olivat henkeä salpaavia. Vau! Haluaisin kävellä noiden historiallisten kohteiden läpi. Sinne kannattaa ehdottomasti suunnitella matka. Historia on kiehtovaa. Voin vain kuvitella tarinoita, joita nuo seinät voisivat kertoa. Kyllä, ja arkkitehtuuri on yksinkertaisesti upea. Haluaisin ottaa kuvia ja nauttia tunnelmasta. Tehdään tavoitteeksi matkustaa sinne joskus yhdessä. Oppitunti 11. Satunnaiset keskustelut. En matkusta, vain jättämään ystävänsä. Minne olet menossa? Olen menossa lentokentälle. Hänellä on lento kiinni. Se on mietteliäs sinusta. Haluatko juoda kahvin jälkeenpäin? Varma. Haluaisin ottaa yhteyttä ennen kuin aloitat päiväsi. Hienoa. Teen muutamia asioita, sitten voimme tavata. Kuulostaa täydelliseltä. Olen hetken lentokentällä. Kerro minulle, kun olet vapaa. Aion. Odotamme innolla chattiamme. Oppitunti 12. Sääviiveet. Huono sää viivästytti uintia useilla päivillä. Se oli varmasti turhauttavaa kaikille asianosaisille. Kyllä. Olimme kaikki valmiina lähtemään, mutta turvallisuus on etusijalla. Täysin. On parempi odottaa selkeitä olosuhteita. Olen vain iloinen, että kaikki ovat turvassa. Kyllä, ja toivottavasti sää paranee pian. En malta odottaa, että pääsen vihdoin sukeltamaan. En minäkään. Pysytään optimistisina uudelleenjärjestelyn suhteen. Varmasti. Se on odottamisen arvoinen. Oppitunti 13. Taiteellinen ilmaisu. Taiteilijat käyttävät kaikkiaan näitä värejä tehdäkseen kauniita maalauksia. Kyllä, ja luonto käytti kaikkia näitä värejä tehdäkseen maailmasta eloisan. On hämmästyttävää, kuinka värit voivat herättää erilaisia tunteita. Täysin. Jokaisella sävyllä on oma luonteensa ja vaikutuksensa. Mitkä värit inspiroivat sinua eniten? Rakastan bluesia ja vihreitä, ne muistuttavat minua rauhasta. Ne ovat upeita valintoja. Minua kiinnostavat lämpimät värit, kuten punaiset ja oranssit. Ne välittävät ehdottomasti energiaa ja intohimoa. Tutustutaan joihinkin taidegallerioihin nähdäksesi, kuinka taiteilijat käyttävät värejä. Oppitunti 14. Tulevaisuuden suunnitelmat. Samana vuonna olen pohtinut seuraavia askeliani. Se on mielenkiintoista. Mitä haluat saavuttaa? Keskityn henkilökohtaiseen kasvuun ja uusien mahdollisuuksien löytämiseen. Se on hieno ajattelutapa. Tavoitteiden asettaminen voi todella auttaa. Kyllä, haluan haastaa itseni eri alueilla. Mitkä alueet kiinnostavat sinua eniten?
Harkitsen koulutukseni jatkamista ja osaamiseni kehittämistä. Se on fiksu liike. Jatkuva oppiminen on niin arvokasta. Olen samaa mieltä. Pidetään toisiamme motivoituina matkoillamme. Oppitunti 15. Kotitreenit. Harjoitteletko säännöllisesti kotitreenejäsi? Yritän tehdä sen vähintään 4 kertaa viikossa. Se on vaikuttavaa. Millaisista treeneistä pidät? Nautin joogan ja voimaharjoittelun yhdistelmästä. Se on hieno yhdistelmä. Jooga auttaa lisäämään joustavuutta, kun taas voimaharjoittelu rakentaa lihaksia. Täsmälleen. Tunnen oloni tasapainoiseksi, kun sisällytän molemmat rutiiniini. Minun pitäisi alkaa sisällyttää jooga myös harjoituksiin. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on rentouttavaa ja hyödyllistä keholle. Sovitaan yhdessä sessi joskus. Oppitunti 16. Matkasuunnitelmat. Hei! Kuulin, että suunnittelet ulkomaanmatkaa. Minne olet menossa? Kyllä. Olen lähdössä pariksi viikoksi Espanjaan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mistä olet eniten innoissasi? En malta odottaa, että pääsen tutkimaan arkkitehtuuria ja kokeilemaan paikallista ruokaa. Ne ovat mahtavia siitä. Espanjalla on niin rikas kulttuuri. Täysin. Odotan myös uusien ihmisten tapaamista. Siitä tulee fantastinen kokemus. Kyllä. Otan varmasti paljon kuvia. Ehdottomasti. Otetaan yhteyttä ennen lähtöä. Oppitunti 17. Sitoutuminen kuntosalille. Hei! Oletko käynyt säännöllisesti salilla? Kyllä, olen yrittänyt pysyä johdonmukaisessa aikataulussa. Se on hienoa. Kuinka usein käyt viikossa? Tavoittelen noin 4 kertaa viikossa, yhdistäen kardio- ja voimaharjoituksia. Se on vaikuttavaa. Mistä pidät treeneissäsi eniten? Rakastan sitä, kuinka energiseksi tunnen oloni jälkeenpäin. Se todella kohottaa mielialaani. Täysin. Liikunta voi olla niin hyvä stressinpoisto. Kyllä, ja on hienoa nähdä edistystä ajan myötä. Onko sinulla erityisiä tavoitteita, joiden eteen työskentelet? Oppitunti 18. Sekavat tunteet. Kuulin, että hän oli järkyttynyt tilanteesta. Kyllä, hän ei ymmärrä, mitä hyvä tyttö olisi heille. Se on kova näkökulma. Mitä mieltä olette? Uskon, että jokaisella on jotain arvokasta tarjottavaa sukupuolesta riippumatta. Täsmälleen. On tärkeää tunnistaa jokaisen potentiaali. Kyllä, ja joskus ihmiset tarvitsevat vain mahdollisuuden todistaa itsensä. Olen samaa mieltä. Miten voimme tukea häntä tässä tilanteessa? Ehkä voimme rohkaista häntä jakamaan ajatuksiaan luottavaisemmin. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Autetaan häntä tuntemaan voimansa. Oppitunti 19. Huonekaverin tarpeet. Tarvitsen vähintään 2 makuuhuonetta, koska minulla on kämppäkaveri. Tuossa on järkeä. Vuokran jakaminen auttaa varmasti.
Kyllä, se on hyvä tapa säästää rahaa asumiskuluissa. Oletko jo alkanut etsiä paikkoja? Vähän. Selailen joitain ilmoituksia netistä. Se on hyvä alku. Mitä ominaisuuksia etsit? Haluaisin paikan, jossa on hyvä keittiö ja vähän säilytystilaa. Ne ovat tärkeitä. Viihtyisällä asuinalueella on valtava ero. Kyllä, ja se auttaa luomaan positiivisen ilmapiirin. Oppitunti 20. Kokouksen seuranta. Mielestäni meidän pitäisi järjestää tiimikokous ongelman käsittelemiseksi. Se on hyvä idea. On tärkeää saada kaikki samalle sivulle. Kyllä, ja voisin ehdottaa joitakin ratkaisuja kokouksen aikana. Hienoa. Selkeä esityslista auttaa pitämään asiat keskittyneinä. Täsmälleen. Meidän tulee myös rohkaista kaikkia jakamaan ajatuksiaan. Kyllä, yhteistyö johtaa usein parhaaseen lopputulokseen. Sovitaan sitten tapaaminen ensi viikolle. Kuulostaa täydelliseltä. Lähetän kalenterikutsun. Mahtava. Odotan innolla keskusteluamme. Oppitunti 20. Aamurutiinit. Jätän tehtävät aina viime hetkelle. Se on yhteinen kamppailu. Oletko yrittänyt suunnitella aamujasi paremmin? Olen, mutta joskus olen hajamielinen. Ymmärrän. Voi olla vaikeaa pysyä keskittyneenä aamulla. Kyllä, varsinkin kun minulla on paljon mielessä. Ehkä pienempien tavoitteiden asettaminen päivälle voisi auttaa. Se on hyvä idea. Se saattaa saada asiat tuntumaan vähemmän ylivoimaisilta. Kyllä, ja voit palkita itsesi jokaisen tehtävän suorittamisesta. Rakastan sitä. Kokeilen ehdottomasti. Oppitunti 22. Lääkärikäynnit. Lääkäri loisti valollaan suuhuni tarkastuksen aikana. Se on standardi. Mitä hän sanoi sen jälkeen? Hän katsoi kurkkuani ja sanoi, että se oli hieman turvoksissa. Voi ei. Ehdottiko hän mitään hoitoa? Kyllä, hän suositteli kurkkutabletteja ja runsaasti nesteitä. Tuo kuulostaa hyvältä neuvolta. Lepo on myös tärkeää. Ehdottomasti. Olen yrittänyt ottaa sen rauhallisesti vierailusta lähtien. Se on viisasta. On parempi toipua täysin ennen kuin palaat normaaliin toimintaan. Arvostan huolellisuuttasi. Noudatan varmasti lääkärin neuvoja. Oppitunti 23. Kaasan loma. Tiesitkö, että Kaasaloma on Toronton johtava matkailukohde? Kyllä, se on niin kaunis linna keskellä kaupunkia. Täsmälleen. Se houkuttelee vuosittain noin 400 000 kävijää. Se on vaikuttavaa. Mikä tekee siitä niin suositun? Mielestäni arkkitehtuuri ja puutarhat ovat upeita. Täysin. Linnan takana oleva historia on myös kiehtovaa. Kyllä, ja se on loistava paikka valokuville ja tapahtumille.
Haluaisin tutkia sitä lisää. Oletko käynyt äskettäin? Ei vähään aikaan, mutta haluaisin palata takaisin ja nähdä puutarhojen kukkivan. Oppitunti 24. Historiallinen muuttoliike. Vuonna 1912 auto kulki Kanadan halki rannikolta rannikolle. Se on kiehtova matka. Mitä tapahtui seuraavaksi? Pian julkisesti painostettiin hyviä teitä ja infrastruktuuria. Tuossa on järkeä. Sen on täytynyt olla melkoinen haaste silloin. Kyllä, ja se todella avasi oven enemmän matkustamiseen eri puolilla maata. On hämmästyttävää, kuinka tämä yksi matka voi johtaa niin merkittäviin muutoksiin. Ehdottomasti. Se tasoitti tietä nykyaikaisille tiejärjestelmillemme. Haluaisin oppia lisää Kanadan kuljetushistoriasta. Minä myös. Se on mielenkiintoinen aihe, joka koskettaa meitä tänäänkin. Oppitunti 25. Kohtelias käytös. Kohtelias ihminen välttää musiikin soittamista niin kovaa, että muut suuttuu. Se on totta. Se osoittaa kunnioitusta ympärilläsi olevia kohtaan. Täsmälleen. On tärkeää muistaa muiden mukavuus. Kyllä, ja se luo miellyttävämmän ilmapiirin kaikille. Miten yleensä käsittelet tällaisia tilanteita? Yritän pitää äänenvoimakkuuden alhaisena tai käyttää kuulokkeita, kun mahdollista. Se on hyvä lähestymistapa. Se auttaa ylläpitämään rauhallista ympäristöä. Täysin. Kyse on huomaavaisuudesta. Uskon, että pienet ystävälliset teot voivat todella parantaa vuorovaikutustamme. Oppitunti 26. Työpaikan haasteet. Monet yritykset yrittävät hallita työntekijöitä, jotka käyttävät verkkoa työaikana. Se on mielenkiintoinen kysymys. Onko se mielestäsi tehokasta? Se voi olla, mutta se herättää myös huolta luottamuksesta ja itsenäisyydestä. Kyllä, liiallinen valvonta voi johtaa negatiiviseen työympäristöön. Täsmälleen. Työntekijöiden tulee tuntea olevansa valtuudet hallita omaa aikaansa. Uskon tasapainon löytämiseen tuottavuuden ja vapauden välillä. Se on hieno näkökulma. Vastuullisuuden kannustaminen tuottaa usein parempia tuloksia. Kyllä, ja se lisää omistajuuden tunnetta työstään. Keskustellaan tavoista edistää positiivista työkulttuuria. Oppitunti 27. Kyberturvallisuuden tärkeys. Totta, kaksivaiheisen todennuksen salliminen lisää ylimääräistä suojaustasoa. Kyllä, se todella auttaa suojaamaan henkilökohtaisia tietoja verkossa. Mielestäni siitä on tulossa oleellinen nykypäivän digitaalisessa maailmassa. Täysin. Koska uhkia on niin paljon, meidän on oltava ennakoivia. Oletko määrittänyt kaksivaiheisen todennuksen kaikille tileillesi? Minulla on useimmille niistä, se antaa minulle mielenrauhan. Se on fiksua. Minun pitäisi vielä tarkistaa asetukset. Ehdottomasti. Turvallisuuden parantamiseen kannattaa käyttää aikaa. Muistutetaan toisiamme pysymään valppaana verkkoturvallisuudesta. Oppitunti 28. Budjettinäkökohdat.
Onko sinulla tiukat budjettirajoitukset projektillesi? Minulla on valikoima mielessäni, mutta olen joustava. Se on hyvä. Joustavuus voi johtaa parempiin mahdollisuuksiin. Kyllä, haluan löytää parhaat vaihtoehdot ilman ylikulutusta. Olen samaa mieltä. On tärkeää tasapainottaa laatu ja hinta. Täsmälleen. Olen avoin tutkimaan erilaisia ratkaisuja. Tutkitaan joitain vaihtoehtoja, jotka sopivat budjettiisi. Hienoa. Haluaisin panostasi tähän. Autan mielelläni. Tehdään siitä. Oppitunti 29. Luova yhteistyö. Gilbert oli suhteen liikkeelle paneva voima. Hän kirjoitti aina uusia käsikirjoituksia. Se on vaikuttavaa. Kuulostaa siltä, että hän oli hyvin omistautunut taitolleen. Kyllä, ja hän vei ne Sullivanille palautetta varten. Lyön vetoa, että yhteistyö auttoi parantamaan hänen työtään merkittävästi. Ehdottomasti. Työskentely muiden kanssa voi johtaa uusiin ideoihin ja näkökulmiin. Täysin. On innostavaa nähdä, kuinka tiimityö voi lisätä luovuutta. Mielestäni meidän pitäisi etsiä tapoja tehdä enemmän yhteistyötä projekteissamme. Hieno idea. Ideoidaan luovia kumppanuuksia. Odotan innolla, mitä voimme yhdessä keksiä. Oppitunti 30. Tuoreet leivonnaiset. Hei, sain juuri leivonnaisia leipomosta, ja ne olivat erittäin hyviä. Nam. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan niitä leivonnaisia. Mitä makuja sait? Otin suklaakroissanteja ja mantelitanskoja. Kuulostaa herkulliselta. Rakastan kaikkea suklaan kanssa. Kyllä, ja mantelin maku lisää mukavan käänteen. Oletko jo kokeillut leivonnaisten leipomista? Minulla on. Se on melko hauska prosessi, mutta niistä ei koskaan tule yhtä hyviä kuin leipomon. Se on ymmärrettävää. Tuoreilla leivonnaisilla on oma viehätyksensä. Ehdottomasti. Ehkä voimme joskus kokeilla leipomista yhdessä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Suunnitellaanpa leivontapäivä pian. Oppitunti 31. Muuttoliikkeen historia. Monet afroamerikkalaiset muuttivat Chicagoon Etelä-Yhdysvalloista. Kyllä, se on merkittävä osa suurta muuttoliikettä. Mikä mielestäsi motivoi heitä? He etsivät parempia työmahdollisuuksia ja pakenivat rotusyrjintää. Täysin. Oli rohkea päätös jättää kaikki taakseen paremman elämän eteen. Kyllä, ja heidän panoksensa Chicagon kulttuuriin on valtava. Olen samaa mieltä. Musiikki, ruoka- ja taidekohtaukset kukoistivat tämän muuttoliikkeen ansiosta. On kiehtovaa, kuinka tällaiset liikkeet voivat muokata kaupunkeja. Kyllä, ja on tärkeää muistaa nämä tarinat niiden perinnön kunnioittamiseksi. Tutkitaan lisää tästä aiheesta ja jaetaan se muiden kanssa. Oppitunti 32. Nopeusennätykset. He kulkivat liian nopeasti suuren jäävuorikokoelman läpi yrittäessään tehdä nopeusennätyksen. Se kuulostaa sekä jännittävältä että vaaralliselta. Mitä tapahtui seuraavaksi?
Heidän oli navigoitava varovasti törmäysten välttämiseksi. Voin vain kuvitella, kuinka haastavaa sen on täytynyt olla. Kyllä, heidän piti tasapainottaa nopeus ja turvallisuus, mikä ei ole helppoa. On vaikuttavaa, että he ryhtyivät niin riskialttiiseen yritykseen. Ehdottomasti. Se on osoitus heidän taidoistaan ja päättäväisyydestään. Haluaisin kuulla lisää heidän matkastaan ja tuloksista. Minä myös. Katsotaanpa lisätietoja tästä ennätysyrityksestä. Oppitunti 33. Hajuvesien tutkiminen. Oletko kokeillut jotain näistä hajuveista aiemmin? Ei, olen innoissani voidessani kokeilla erilaisia tuoksuja. Se on hienoa. Millaisista tuoksuista sinä yleensä pidät? Nautin kukka- ja tuoreista tuoksuista, ne muistuttavat minua keväästä. Nää on ihania. Pidän lämpimämmistä, mausteisemmista tuoksuista kodikkaamman tunteen vuoksi. Se on mielenkiintoista. On hauskaa, kuinka erilaiset tuoksut voivat herättää erilaisia tunnelmia. Kyllä. Testataan muutama ja katsotaan, mistä me molemmat pidämme. Haluaisin sen. Uusien tuoksujen tutkiminen voi olla seikkailu. Täysin. En malta odottaa, että pääsen löytämään suosikkimme yhdessä. Oppitunti 34. Haastattelun valmistelu. Erinomainen. Onko sinulla tiukat budjettirajoitukset projektille? Minulla on valikoima mielessäni, mutta olen joustava. Se on hyvä kuulla. Joustavuus voi usein johtaa parempiin vaihtoehtoihin. Kyllä, haluan varmistaa, että saamme laatua rikkomatta pankkia. Ymmärrän täysin. On tärkeää löytää oikea tasapaino. Täsmälleen. Oletko asettanut erityisiä budjettirajoja? Mielestäni meidän pitäisi tähdätä siihen, että aloitamme keskialueen. Se kuulostaa järkevältä. Pidetään tämä mielessä, kun kuljemme eteenpäin. Täysin. Odotan innolla, mitä voimme keksiä. Oppitunti 35. Siistit tilat. Muista, että siisti tila voi tuoda rauhaa ja tuottavuutta. Se on niin totta. Sotku voi olla todella häiritsevää. Täysin. Järjestetty ympäristö auttaa puhdistamaan mieltä. Kyllä, huomaan toimivani paremmin, kun kaikki on paikoillaan. Miten yleensä pidät tilasi järjestyksessä? Minulla on tapana tyhjentää säännöllisesti ja minulla on nimetyt alueet kaikelle. Se on loistava strategia. Minun pitäisi ottaa se käyttöön rutiinissani. Se auttaa ehdottomasti. Suunnitellaan yhdessä päivä, jolloin ryhdistäydytään. Haluaisin sen. Siitä tulee hauskaa ja tuottavaa.